Niin, Minna Karlsson, sä oot tosiaan PK35 naisten joukkueen huoltaja. Ja miten oot päätynyt kiskan hoitajaksi täällä urheilupuiston tapahtumissa? Joo, meillä on sellainen, että kotipeleissä niin toinen huoltaja, ketä ei pääse aina paikalle, niin hän meneekin pelaan tuonne penkille. Ja sovittiin, että mä siirryn tuohon kahviota pitämään. Näin me saadaan varoja kerättyä meidän naisjoukkueelle. Oletko ehtinyt seurata tässä kiskan ohella noita pelejä? No vähän sen. Et sitten matkapelit, me on joukkueen mukana, niin silloin paremmin. Miten PK35 naisilla on mennyt tällä kaudella? Ihan kivasti. Siellä koko ajan mennään eteenpäin. Oletko myös miesten peleissä täällä tapahtumissa mukana? Joo, kyllä. Ollaan tehty yhteistyötä miesten joukkojen kanssa ja on myös autellut siinä kioskin pitämisessä, koska näissä on molemmin puolin yhteistyötä. Miten paljon näissä tapahtumissa pyörii sitten katsoja ja asiakkaita samaan aikaan? Joo. Naisten peleissä semmoista 150 katsojaa ja miesten peleissä 400-500. Maksimi on ollut ehkä 700 tällä kaudella. Ja toivotan tervetulleeksi naisten peleihin enemmän katsojia. Miten onko sääolosuhteet vaikuttanut kävijöiden määrään? Oikeastaan ei. Aika tasaisesti on ollut kuitenkin. Että kylmillä ilmoilla on ollut katsojia, mikä taas auttaa meidän kioskinpidossa lämpimän juoman osalta. Ja sitten lämpimällä ilmalla menee kylmää tavaraa enemmän. Miten pitkään sä oot tehnyt tätä työtä? Seuratyötä mä oon tehnyt semmoinen 15 vuotta, mutta oikeastaan ihan syntymästä asti ollut mukana seuratyössä oman perheeni kautta. Onko tässä kioskilla niin asiakkaat muuttunut vuosien varrella? Onko tällaisesta kokemusta? Aika samanlailla. Aika samat tuotteet ne on, mitä menee edelleen. Ja ei siinä hirveästi muutoksia. Ja kyllä se on kausiluontoisesti tämä menee. Et keväällä alussa menee makkaraa enemmän myydään ja sitten taas syksyllä enemmän. Niin mitkä on kioskin myydyimmät tuotteet? Pulla, makkara, kahvi. Ja täytyykö pelipäivinä tehdä täällä suuria järjestelyjä ennen pelien alkua? No meillä on sellainen, että tähän naisten kioskiin niin paistetaan pullat aamulla kaikki. Ja laitetaan tuo kioski kuntoon ja sitten taas on myös huoltohommia, että yhdessä katsotaan Arikassa tuolla, että kaikki tavarat naisille kunnossa. Onko täällä stadionilla ollut järjestyshäiriöitä? Ei ole.